Äitillä on ensimmäinen traktori Ferguson 35 vuosimalli 1957. Tämä on niin sanottu kultamaha Fergu. Ja tämä on siitä mielessä edistyksellinen ollut aikoinaan, että tämä on ensimmäinen dieselmoottorilla varustettu tämmöinen harmaa Fergusoni. Sitä aikaisemmat oli petrolikäyttöisiä tai bensakäyttöisiä, ja dieselmoottorin myötä, nelisylitisen dieselmoottorin myötä, niin tässä niin tehokkuus ja käytettävyys parani huomattavasti. Isä, kun täällä on pikkupoikana ajellut ja tänä vuonna täytti 70, niin tämä vähän huonoon kuntoon päässyt ja pienellä käytöllä ollut harmaa Fergu, niin kunnostettiin isälle syntymäpäivän lahjaksi, että nyt kun on heinäkelit oikein kohillaan, niin pääsee vanha isäntä oikein taas tosi hommiin, tosi koneen kanssa.